No, mitä tuossa nyt äsken käytiin slideja läpi, niin kuulosti vähän siltä, että ei ole ihan hirveän hyvät fiilikset nyt niin kuin tämän vuoden suhteen osakemarkkinoilla, niin tänne voisi... Niin, no ei joo. Minkäs värinen tausta me laitetaan tonne? Ei varmaan nyt ole ihan niin kuin tällainen näin vihreä, tai siis sillä vihertävää, että mieluummin joku muu. Onko se niinku... Se on siinä. Onko se jotain tämän tyyppistä? Se on se. Tätärää, se olisi taas vanhan kunnon Oksaharjun osavuosikatsauksen aika. Tällä kertaa käsittelyssä totta kai Q1. Ja siellä on firmat oikeastaan aika lailla kaikki on omat tuloksensa lyönyt tiskiin, niin minkälaisia ajatuksia tämä sussa Oksaharju herättää? Tuossa videon alussa niin laitettiin vähän punaista väriä taustalle, että ei tämä nyt ainakaan lähtökohtaisesti ihan hirveän hyvältä vissiin näytä. No joo, tässä on pitkästä aikaa osavuosikatsauskausi, jonka aikana maailmantalouden, makrotalouden tilannekuva on muuttunut aika lailla synkempään suuntaan. Me ollaan toki nähty pörssikurssien kehityksestäkin, että markkina sen jo ennen tuloskautta havaitsi ja hinnoitteli pääosin sisään. Mutta jos miettii viimeistä reilua 10 vuotta aina finanssi- ja eurokriisistä Brexit-äänestykseen, Trumpin vaalivoittoon, Kiinan kiinteistösektorin ylikuumenemiseen, niin markkina on voinut aina luottaa, sijoittajat ovat voineet aina luottaa siihen, että keskuspankit tulevat pelastamaan ja yleinen talouskasvu pitää pintansa. Mutta nyt me ollaan nähty se, että keskuspankkielvytystä ollaan vähentämässä asteittain, inflaatio on noussut yli 30 vuoden huippulukemiin, se aiheuttaa kustannuspaineita yhtiöille, toisaalta yhtiöiden asiakkaiden ostovoima heikkenee, kun palkankorotukset eivät pysy inflaation tahdissa. Euribor-korot nousivat kvartaalin jälkeen tässä Q2 alussa plussalle 12 kuukauden Euribor yli 6 vuoden negatiivisen jakson jälkeen ja suunta on koko ajan ylöspäin. Myös valtionlainakorot on nousseet. Tämän lisäksi vielä koronapandemiassa aikaan saatu elvytys tai silloin käynnistetty elvytys näyttää sitten hiipuvan ilman uusia ohjelmia. Ylipäätään koko koronapandemiahan on nyt väistynyt markkinahuomiosta, mutta yhtäältä kysyntänäkymä vaikeutuu, kustannuspaineet kasvaa, ostovoima siellä asiakkaiden suunnassa heikkenee ja se, että osakkeiden arvostuskertoimiin vaikuttaa se, että inflaatio ja korkotaso, niin me nähdään vuosiin, jopa vuosikymmeniin korkeampia tasoja ja mikä sitten ehkä huolestuttavinta, nämä molemmat, inflaatio ja korko, ne on ylöspäin edelleen. Tämä aiheuttaa markkinoille, sanotaan, että ei hämmennystä, mutta pelon sekaisia tunteita. No niin kuin tuossa sanoitkin, niin osakemarkkinathan on ennakoineet tätä jo hieman sillä, että pörssikurssit on laskeneet. Ja sehän nyt on totta kai ihan normaali, että yleensäkin niin osakekurssithan jollain tapaa aina ennakoi talouden liikkeitä. Ja itse asiassa Inderesilläkin, niin hekin oli viime Titanin jakson aikaan, kun kuvailtiin, niin oli jo silloin sanoneet, että he odottaa nyt jo, että tulisi tämmöistä lievää laskua jopa yritysten tulosten kasvussa. Joo. Tosiaan, jos kelaa yli 10 vuotta taaksepäin markkinakehitystä, niin länsimaiset osakeindeksit, puhuttiin sitten Helsingistä tai New Yorkista, ovat jopa osingot mukaan lukien viisinkertaistuneet sieltä 2009 pohjista. Nyt me nähdään, että viime vuoden syyskuun ikään kuin kurssihuipuista ollaan tultu noin 20% alaspäin. Osaltaan näitä aiemmin mainittuja inflaatiopaineita totta kai pahentaa Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, mutta on silti hyvä huomata se, että Suomessakin inflaatio oli yli 4% jo tammikuussa ennen kuin nykyinen sotatilanne eskaloituu vasta helmikuun jälkipuoliskolla. Eli tämä sodan aiheuttama kurimus myös talouteen ja yhtiöille, kuluttajille, niin se on sitten paljolti tällä hetkellä ja vielä osittain edessäpäin. Tiettyä perspektiiviä kuitenkin haluaisin tuoda, eli reilu 2 vuotta sitten, kun koronapandemiassa markkina tuli alaspäin helmi-maaliskuussa 2020, niin silloisiin pohjiin verrattuna me ollaan edelleen lähes 60% korkeammalla. Että tässä on tietty markkinapsykologinen ehkä pelkoharha tai pelkotila, koska jos markkina olisi viimeiset reilu 2 vuotta noussut 25-30% vuodessa lineaarisesti, niin harva olisi huolissaan, mutta nyt kun tultiin ensin tuplat ylöspäin ja sitten 20% alaspäin, niin nyt sitten moni on ihmeissään. Että sinänsä me ei olla missään rotkon pohjalla, me ollaan rotkon reunalta kurkattu, mutta se, että mille välitasanteelle me tömähdetään, niin sen aika näyttää. Ja tosiaan markkina toimii siten, että
talousnäkymän heikentyessä ensin analyytikot, markkinoiden instituutiosijoittajat lähtevät pienentämään, maltillistamaan yhtiöiden tulosten kasvuennusteita, eli ennusteet yleensä lähtee alaspäin ennen kuin yhtiöiden tulokset. Nyt kun katsottiin tuloskauden alla Inderesin seurannassa olevia Helsingin listayhtiöitä, niin he ennakoivat keskimäärin jo prosentin tuloslaskua alkuvuodelle. Edelleen tietty varauma on olemassa, että tässä jos markkinatilanne tasaantuu, niin koko vuodelta Helsingin pörssiyhtiöt voisivat yksinnumeroista tuloskasvuprosenttia näyttää koko vuodelta, mutta olennaista on se, että jos katsotaan vuosi takaperin, että mitä viime vuonna vastaavaan aikaan ennakoitiin tälle vuodelle 2023, vuodelle 2024, niin puhuttiin jopa kaksinumeroisista vuosikasvuista monta vuotta peräkkäin, niin nyt ollaan tultu ennusteissa merkittävästi alaspäin. Totta kai voidaan tulla edelleen alaspäin, koska markkinoiden konsensus arvioi tälläkin hetkellä, että 2023 vuonna eli ensi vuonna tulokset kasvaisi taas ripeästi. Että tässä ollaan ikään kuin uuden edessä, koska keskuspankki joutuu reagoimaan tähän kohonneeseen inflaatioon nostamalla korkoja, ja se taas sitten osuu ei pelkästään talouteen, vaan myös osakkeiden arvostuskertoimiin. 2020-luvulla osakepoimintatyylillä on ollut aika paljon merkitystä, että meillä on ollut välillä tämmöistä ikään kuin hypekuplaa, sitten on ollut laatukuplaa ja muuta kuplaa, että on niin kuin lähdetty aina tavallaan niin kuin sellainen yksi hevonen, joka vetää sitten koko karavaania eteenpäin, ja nyt sitten tänä vuonna niin tuntuu, että kaikki kun tulee oikeastaan alaspäin, niin tällä hetkellä siellä on enää oikeastaan ihan muutamia firmoja, jotka onko edes plussan puolella enää yhtäkään. Joo, nyt on hevoset saanut erilaisia laskuvarjoja selkäänsä. Että jos pakitetaan tuohon 2020 Q1, kun koronapandemia ryöpsähti ympäri maailmaa, niin ihan silloin kevättalvella 20 defensiiviset yhtiöt ylituottivat suhteessa markkinaan. Ei puhuta silloin positiivisista tuotoista välttämättä, mutta laskivat vähemmän kuin markkina keskimäärin. Tuottivat paremmin kuin indeksi. Ja silloin puhuttiin lääkeyhtiöistä, teleoperaattoreista, vakuutusyhtiöistä, vuokra-asuntoja omistavista sijoitusyhtiöistä. Ja kun sitten nähtiin, että rokotteita on tulossa pandemiaan, kun nähtiin, että yhteiskunnat eivät vuosikausiksi jää lukkotilaan, ja kun nähtiin, että keskuspankit elvyttävät, valtiot elvyttävät, niin siinähän käynnistyi sitten syklisten yhtiöiden, perusteollisuuden, teollisuustuotteiden ja palveluiden yhtiöiden ihan massiivinen nousuralli. 100% ei välttämättä parhaille yhtiöille edes riittänyt reilun vuoden tuotoksi siinä koronapandemian helpotusrallissa. Totta kai pandemiassa myös globaalit teknologiayhtiöt pärjäsivät hyvin. Ne eivät ikävä kyllä Helsingin listoilla majaile, vaan pikemminkin sitten Yhdysvaltain markkinoilla, mutta tässä kuvassa me nyt nähdään, että sama tilanne kuin reilu 2 vuotta sitten oli pandemian käynnistyessä, on oikeastaan nyt palannut markkinoille. Tämä toki katsoo nyt peruutuspeilin, eli tämän hetken kurssitasoa on verrattu yhtiötasolla 12 kuukauden huippukurssiin. Ja me nähdään, että täällä teleoperaattorit ovat lähellä 12 kuukauden huippukursseja edelleen. Vahinkovakuuttaminen on laskenut markkinaa vähemmän. Asuntosijoittaminen, niin kuin vuokra-asuntojen omistava taho on laskenut vähemmän, ja metsäteollisuusyhtiöt ovat varmaankin tähän sellun ja muiden maailmanmarkkinahintojen nousuun nähden positioituneet hyvin, mutta taas sitten se, mikä on mennyt huonosti, totta kai Venäjä-sidonaiset yhtiöt, Nokian renkaat, Fortum, käytännössä viemäristä alas keskimäärin noin 50% pudotusta, mutta se, että teollisuustuotteet ja palvelut, perusteollisuus, niin keskimääräinen kurssilasku on 30-40% välissä viime vuoden huipuista. Eli voidaan kyllä sanoa, että kun verrataan viime vuoden huippuja nyt toukokuussa, että puhutaan vähintään puolen vuoden ajanjaksosta ja pudotus on näin kova, niin kyllä me laskumarkkinassa ollaan tällä hetkellä osakemarkkinoilla, että siitä ei ole minkäänlaista epäselvyyttä, mutta tämän sanottua niin en ota kantaa siihen, että milloin tämä nousumarkkinaksi kääntyy, mutta se on niin kuin silmiä avaavaa, miten suuria yhtiökohtaisia tuottoeroja on havaittavissa. Ja se, että indeksisijoittaja niin itse asiassa voi olla suhteellisen tyytyväinen, koska salkussa voisi olla pahempiakin pommeja. Ensin lähti meemiosakkeista arvostukset, sitten lähti laadukkaista yhtiöistä, joilla oli kova arvostuskerroin, niin sitä otettiin pois sitä arvostuskerrointa, mutta nyt se on tavallaan pörssialakulo on levinnyt sitten laaja-alaisemmin koko indeksiin, ja vain nämä vakaimmat yhtiöt ovat välttyneet pienemmällä pudotuksella. Niin kuin sanoit tuossa kysymyksen asettelussa, niin sijoitustyyleillä on ollut
viimeisen 2-3 vuoden aikana tosi iso merkitys. Nyt se keskeinen kysymys on se, että saako keskuspankki tämän inflaation haltuunsa, kuinka nopeasti korot nousee ja ajautuuko maailma ikään kuin stagflaatioon, että talouskasvu jäisi matalaksi siinä skenaariossa, jossa keskuspankki ajaa maailman taantumaan tai lamaan, niin tuskin perusteollisuus toipuu, mutta tässä voi olla myös ylilyönninkin mahdollisuus, että keskuspankki saa hillittyä tämän inflaation ja sitten nähdään taas parin kvartaalin päästä, että nämä yhtiöt on toisinpäin. Mutta tämä on erittäin mielenkiintoinen tilanne ja mä uskon, että tämmöinen polarisoituminen, että yhtiökohtaiset tuottoerot pysyvät jatkossakin hyvin, hyvin merkittävästi irrallaan tai erkautuneina, niin sitä tullaan näkemään jatkossakin. Sulla kun on, Jukka, vähän tuonne pidempi sijoitushorisontti yleensäkin, niin onko tämä nyt tämän Q1 myötä jo koko vuosi menetetty, että kun tässä on kumminkin nyt sitten sodan vaikutukset täysmääräisesti nyt sitten vasta Q2 tulee vastaan, inflaatio mahdollisesti, Jenkeissähän siellä on tainnut tulla jo pieni notkahdus, se ei enää kasvanut ainakaan ihan samaan tahtiin, mutta onko tämä niinku koko vuosi vähän semmoista niinku Via Dolorosaa nyt tästä eteenpäin? No tosiaan, kun pitkää kuvaa katsotaan, niin tämä viime syksynä käynnistynyt osakemarkkinoiden alakulo oli lähtötilanteessa sellainen, että länsimaiset osakeindeksit oli käytännössä kaikkien aikojen huipuissaan, tai ainakin monivuotisissa huipuissaan. Yhtiöiden tuloskunto oli käytännössä ennätyksellinen, osingonmaksukyky oli käytännössä ennätyksellinen, ja nyt ollaan tultu markkinaan, jossa tosiaan se tulevaisuuden näkymä on hiipunut. Vielä ei lama ole mikään perusskenaario, mitä markkina hinnoittelee, mutta sitä laman todennäköisyyden riskiä, laman todennäköisyyttä itsessään, niin sitä pidetään todennäköisempänä kuin vielä viime vuonna. Tämä on rokottanut arvostuskertoimista. Tämä ei ole vielä tehnyt hyvästä liiketoiminnasta huonoa liiketoimintaa, vaan hyvänkin liiketoiminnan arvostuskerro ja osakekurssi on tullut alaspäin juuri näiden makrotaloustekijöiden kanssa tai kautta. Ja tuloskaudella me nähtiin, että tulosalituksesta tai heikoista näkymistä rangaistiin merkittävästi. Ja taas hyvästä tuloksesta, jopa tulosylityksestä, niin ei välttämättä palkittu lainkaan. Eli markkina on yhä hermostuneempi sen tulevaisuuden näkymän kanssa. Mä en itse usko, että koko vuosi on menetetty. Tässä on vielä monta käännettä varmasti matkalla suhteessa keskuspankkipolitiikkaan, mutta juuri tällä hetkellä, jos katsotaan nyt Yhdysvalloissa yli 8% vuosi-inflaatio, Euroopassa 7%, Suomessa 6%, niin ei ole olemassa sellaista omaisuusluokkaa, joka käytännössä kassavirta tuotollaan pystyisi tarjoamaan inflaatioprosenttia korkeampaa tuottoa, eli reaalista tuottoa, ostovoiman kasvua. Osinkotuotto jää länsimarkkinoilla selvästi alle inflaatioprosentin, jolloin se arvon luonti tulee käytännössä arvon nousu potentiaalista. Ja tässä on se melkoinen paradoksi, koska ne yhtiöt, jotka pystyy kasvattamaan tulostaan nopeasti ja pitkäkestoisesti, niin juuri näiden yhtiöiden arvostuskertoimiin sitten tämä muuttuva keskuspankkipolitiikka ja makroympäristö osuu. Eli ei ole todellakaan mitään matalalla roikkuvaa omenaa tai ilmaista lounasta. Et melkein sanoisin, että niin kuin yhtiövalinta, niin edelleen se hyvissä liiketoiminnoissa pysyminen, koska jos tässä maailma menee matalan kasvun tilaan, jossa sitten ostovoima heikkenee inflaation takia, niin kyllä yhtiötasolla tulee pudotuspeli. Hyvät yhtiöt syö markkinaosuuksia heikommilta yhtiöiltä, mutta se, että arvosijoittaja yleensä miettii niin kuin alhaalta ylöspäin, että ensin hyvä firma ja sitten vasta viimeisenä markkinatilanneanalyysiä, jos lainkaan. Mutta kyllä mä näen, että tässä maailmassa, missä nyt ollaan, sodan vaikutukset Euroopassa, yli 30 vuoteen korkein inflaatiotaso ja lähes 15 vuoden ultra-keskuspankkielvytyksen jälkeen suunnanmuutos, niin tässä on arvosijoittajankin kyllä pakko katsoa sitä maailman muuttumista. Ja ehkä se niin kuin fiksuin lääke, varsinkin kun osakesijoittamisesta puhutaan, on se riittävän pitkä horisontti. Eli sen sijaan, että mietitään loputtomiin, onko koko tämä vuosi menetetty, niin se klassinen nyrkkisääntö, että ei osakkeisiin rahaa, jos ei vähintään 5 vuotta ole se perspektiivi eteenpäin, niin tällä mä uskon, että pystyy näkemään sen metsän puilta. No sitten jos vielä videon loppuun viitit, Oksaharju, antaa pienet tärpit sijoittajille, että mitä nyt oikeastaan loppuvuonna kannattaa seurata, jos omia rahoja haluaa varjella tai ylipäätään saada jonkinnäköistä tuottoa? Joo, no tässä markkinaympäristössä mä sanoin, että kasvu ei ole se, mitä pitää ensisijassa katsoa yhtiöiden tuloslaskelmista ja osavuosikatsauksista. Et kun me nähdään tämmöinen inflaatiokehitys, nähdään ihan arjessakin polttoaine, ruoka, energia
ja moni muu asia nousee hinnoissaan, niin kyllä liikevaihdon kasvua pitäisi olla keskivertopörssiyhtiöllä osoittaa. Joillain yhtiöillä melko nopeakin liikevaihdon kasvua, mutta se ongelmakohta sijoittajille tulee siitä, että liikevaihtoahan yhtiö ei pysty jakamaan osinkoina eikä investoida uuteen kasvuun, vaan se vaatii kannattavuutta. Ja tämä nouseva korkotrendi, kiihtynyt inflaatio, niin tämä aiheuttaa nimenomaan vaikeuksia kannattavuuden marginaaleihin. Kuinka isolla prosentilla yhtiö saa jätettyä myynnistään viivan alle vikalle riville. Eli hinnoitteluvoima yhtiöillä ja se, että mikä se asema arvoketjussa on, koska nousevat kustannukset, niin nehän pyritään aina johonkin kohtaan arvoketjua laittamaan, ja mikä yhtiö pystyy omassa arvoketjussaan aina sieltä raaka-aineesta loppuasiakkaalle, niin mikä pystyy puolustamaan parhaiten sitä omaa asemansa suhteessa kohoaviin kustannuksiin. Toinen näkökulma, keskuspankkipolitiikka. Kuten sanoin, ollaan voitu monta aiempaa ikään kuin markkinaturbulenssia luottaa keskuspankin käsiin siinä mielessä, että keskuspankki tavalla tai toisella rauhoittaa markkinat. Mutta nyt kun keskuspankilla on yksi perustehtävä kautta aikaan puolustaa hintavakautta, eli hillitä inflaatiota, niin se joutuu nyt markkinoiden tyynnyttelyn sijaan tai sen ohella ainakin kiinnittämään huomiota myös inflaatiohillintään ja se, että kuinka nopeasti korkoja joudutaan nostamaan, miten keskuspankki näitä arvopapereiden osto-ohjelmia ja muita elvytystoimia ajaa alas ja kuinka pitkään tämä kestää, tämä keskuspankin ikään kuin kiristävä politiikka, niin tämä on kysymysmerkki, johon meillä kellään ei ole vastausta, koska tämän tyyppistä elvytystä ja nollakorkojen aikaa ei ole aiemmin ollut. Mitä lyhyempi se keskuspankin kiristävä politiikka on, mitä nopeammin inflaatio saadaan alas, sitä parempi se on markkinoille lähtökohtaisesti. Toisaalta, jos mennään siihen skenaarioon, että keskuspankki joutuu nostamaan korkoja pitkään ja korkealle, niin mitä tapahtuu sitten länsimaisille valtiontalouksille, jotka on elvyttäneet ei pelkästään finanssikriisin ja eurokriisin Euroopassa, mutta myös koronakriisin pitkälti uudella velalla. Miten valtiontaloudet kestää? Onko meillä eurokriisi 2.0 tai 3.0 tulossa? Mitä tukipaketteja tarvitaan? Miten se vaikuttaa sitten kaikkeen muuhun yhteiskunnassa? Toisaalta miten sitten kuluttajilla ja ikään kuin sillä ostavalla päällä asiakkaita? Miten heille riittää ostovoima, kun inflaatio syö tuloja ja lainarahan hinta kallistuu? Ja tämäkin kytkeytyy tähän keskuspankkipolitiikan muutokseen. Geopolitiikasta me voitaisiin kautta aikaa joka jaksoon puhua puoli tuntia. Milloin on Brexitti, milloin on kauppasota, milloin on sitten Venäjän ja Euroopan tai Venäjän ja Naton välinen, milloin on Pohjois-Korea tai mikä tahansa muu, milloin on Jenkkien vaalit. Se teema ei koskaan vanhene, mutta on selvää, että nyt kun Euroopassa on vuosikymmeniä laajamittaisin sotakäynnissä, niin tässä voi olla myös monia muuttujia, joista tietenkin paras muuttuja on se, että saadaan jonkinlainen rauha aikaan, niin sota ei ainakaan laajene, mutta ne kaikista heikoimmatkin skenaariot sekä inhimillisesti että sitten taloudellisesti, niin nekin on edelleen mahdollisia. Mutta se, kun tässä on pessimistisesti koko jakso puhuttu käytännössä talousnäkymistä, osakkeiden lähihistoriasta ja tulostrendien käänteestä niin kuin alaspäin ainakin ennusteiden tasolla, niin ratkaisematta on yksi pulma, eli se, että mihin raha menee, jos ei se ole osakkeissa. Että se oma pääviesti nyt toukokuussa on se, että osakemarkkina edelleen riskeistään huolimatta on varsin houkutteleva paikka pitkäjänteiselle sijoittajalle, jonka oma riskinottokyky ja halu sitten mahdollistaa osakkeissa olemisen. Että osakkeiden ulkopuolella tuotto-odotus pitkälle ajalle ei ole edelleenkään mitenkään mairitteleva, ja se, että vaikkapa talletustili, siis valinta olla tekemättä mitään ja pienentää riskiään, niin se tuottaa pommin varmasti sen 6% miinusta inflaation jälkeen. Et ei sekään niin kuin sijoitukseksi käy, että tavallaan ainoastaan riskiä ottamalla voi tässä markkinassa A, puolustaa omaa ostovoimaansa ja B, tavoitella jonkinlaista inflaatiota ylittävää tuottoa, mutta se, että helppoja nämä ajat ei tule olemaan ja se, että pelkällä yhtiövalinnalla ja liiketoimintaa analysoimalla ei välttämättä pääse parhaimpaan tulokseen, vaan pitää sitten ymmärtää myös tai ottaa näkemystä maailmantalouden, makrotalouden kehitykseen ja sitten ymmärtää osakkeiden arvostuskertoimista, ettei lähde niihin pahimpien arvostuskuplien lappuihin mukaan. Ja me ollaan nähty tuossa aiemmalla kalvolla, että tämmöinen paluu juurille tyyppinen perinteisempi arvosijoittamislähtökohta, että aikaa yli kestänyt liiketoiminta, osingonmaksukykyinen liiketoiminta, vahva paikallinen markkina-asema, niin se on ainakin lähihistoriassa ollut se, mihin suuri pääoma on mennyt. Ja pitää toivoa, että tässä koko taloustrendi ja maailmantrendi kääntyy valoisampaa aikaa kohti, mutta toisaalta
otan varaumaan myös siihen, että vaikea aika markkinoilla ja taloudessa jatkuu, koska me ollaan yli 10 vuotta eletty ultraelvytyksen aikaa, jolloin myös korot on ollut matalat, inflaatio on ollut matala, ja nyt ollaan vasta 2-3 kvartaalin ajan nähty täysin toisenlaista kehitystä, niin en pidä sitäkään perusskenaariona, että yli 10 vuotta on ihanaa aikaa ja alle vuosi vaan heikkoa aikaa, ja se ihana aika jatkuisi sen jälkeen. Että kyllä tässä tietyllä lailla velkaelvytys ja keskuspankkielvytysbileiden, niin valomerkki on mennyt ja viimeiset hitaat on tanssittu ja narikassa ei joku pari unohtunutta takkia enää. Eli makrotilanne ei ole mitenkään hirveän valosan ja ruususeulainen, ja sitten taas toisaalta kun mietitään sitä, että yleensä kriiseissä, kun media alkaa toitottaa joka tuutista sitä, että kaikki on päin honkia ja kaikki on ikään kuin ohi ja on niin kuin maksimaalinen tuska siellä paatissa, niin yleensä se sitten alkaa olla niin kuin oikeastaan se paras ostoaika. Et ehkä ei vielä ihan olla siinä hetkessä, mutta sitten siinä vaiheessa, kun uutiset alkaa ikään kuin normalisoitumaan, alkaa tulla pelkästään valoisia uutisia, niin siitä tiedetään kyllä, että pohja on jo sitten takana. Joo, vaikka historia ei ole tulevasta ja ainakaan siinä mielessä, että se toistuisi jatkossa siten, kun se on aiemmin mennyt, niin silloin kun on lähinnä pessimistisiä niin kuin uutisia, kaikki trendit, pörssitrendi, tulostrendi, analyytikoiden ennusteet, sijoittajasentimentin kyselyt ja kaikki muut, silloin kun ne on menossa alaspäin, niin se kyse on oikeastaan, että kuinka syvälle ja kuinka huonoiksi uutisiksi se uutisvirta lopulta muodostuu, mutta juuri kuten sanoit, niin siinä vaiheessa, kun meillä on tämmöisellä osavuosivideolla kertoa indikaattoreiden paranemisesta, niin se pohja on todennäköisesti jo joitakin kuukausia, ehkä kvartaalin 2 aiemmin jo toteutunut, eli siinä mielessä, ja aivan sama toimii kääntäen, viime syksynä oltiin varsin euforisissa tunnelmissa markkinoilla, ja Helsinkikin kävi 13 500 pistettä työlukuna indeksi, niin eihän silloin vielä tiedetty niin kuin puoliakaan niistä huonoista asioista, mitkä tänään on tiedossa. Et markkina kääntyi nytkin toukokuusta taaksepäin, mennään 8 kuukautta viime vuoden syyskuuhun, niin ihan vastaava toimii laskumarkkinassa, että jos ensi vuoden alkupuolella talousnäkymä alkaa piristyä, inflaatio on hallinnassa, niin se käännehän voi koittaa jo nyt, mutta se kysymys kuuluu, että kuinka heikoksi se uutisvirta menee ennen kuin käänne tulee. Se on melko lailla varmaa, ei ihan 100%, mutta melko lailla varmaa, että jos sijoittaja jää odottamaan parempia aikoja, niin pohja on mennyt kauan sitten siinä vaiheessa, kun sitten paremmista ajoista aletaan uutisoida. Tässä on taas noin puoli tuntia pälpätetty kaiken näköistä, ja eiköhän me lopetella tämä jakso taas näihin lievästi positiivisiin tunnelmiin tällä kertaa punaisesta valosta huolimatta. Mutta samat vanhat tutut jutut. Pistä peukkaa, jos tämä video oli sun mielestä hyvä. Pistä kanavaa tilaukseen, jos et ole vielä tehnyt. Ja me nähdään taas sitten seuraavan tuloskauden jälkeen näissä merkeissä. Ensi kertaa, morjens! Morjens!